Ja hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Viikon mittainen Inarijärven seikkailu pitäisi tulla päätökseensä tänään. Pari tuulista päivää tuli vietettyä Selkälahden vuokratuvalla. Nyt olisi tarkoitus kajauttaa Kahkusaaren kautta kohti Inaria ja ottaa venettä ylös. 9 metriä sekunnissa puhaltava länsituuli vaikeuttaa hieman etenemistä. Katsotaanpa, miten tämän pariskunnan oikein käy. Sinne jäi nyt Selkälahti. Oli hieno mökki. Nyt täytyykin lähteä sitten seuraavaa paikkaa. Mennään tuosta ton selän yli ja siellä on varmaan aika karmea keli. Siellä käydään yhdellä autiotuvalla katsomassa ja siitä sitten jatketaan Inariin päin, jos päästään. Läpi tässä kiviä tässä kartan mukaan, niin mä otan iisisti nyt kun on paha kelikin, niin päästään täältä pois täältä lävestä. Ha, mitä? Neidillä ei oo enää kivaa vai? Ei, tää ei oo enää kivaa. Oi voi, kyllä on hirveet aallot täällä. Oikeesti voi olla aikamoista tahimista, että päästään täältä yli. Katsotaan millain meillä käy. Mennään hiljaa sit, jos ei päästä lujaa. 6 kilsaa tässä suurin piirtein on isoa selkää ylitettävänä. Mennään sit 6 kilsaa tunnissa ja höykytetään tässä hiljaa, jos ei uskalla kovempaa. Täytyy vaan koittaa nyt päästä tästä. Tässä on aika paljon kiviä niin kuin vielä tässäkin niin kuin sillä, että täytyy katsoa, että pääsee tonne isolle selälle. Niin pääsee ottaa suunnan sinne tosta yli suorita reittiä, niin siihen on vielä vähän matkaa. Kahkusaareen tultiin. Keli on aivan hirveä. Tuolla on autiotuvassa joku porukka, niin ei viitti mennä sinne härkkimään turhan takia. Nyt täytyy ruveta miettimään, että mistä hitosta sitä pääsee täältä takaisin Inariin. Tuossa on toi ukon selkä ja tuulee just sen suuntaisesti, niin sitä olisi hyvä välttää, mutta mä en yhtään tiedä, mistä mä lähden nyt suunnistamaan. Toi oli todella kovaa röykytystä pahimmillaan tuossa kasariselälläkin, niin
se ukon selkä tulee olemaan semmoinen, että ei, ja siinä pitäisi vielä mennä niinku sivusuunnassa, niin en tiedä oikein, että mistä vitosta. Joo, kyllä tässä nyt niin käy, että me jäädään tänne. Tuo keli on niin hurja ja se ukon selkä pääsis puhaltamaan sieltä ihan suoraan, niin ei tuu mitään. Oli aika äärirajalla jossain kohdissa toi veneen kelluminen tossakin ylityksessä, että ei tänään, huomenna tuulee vähemmän. Tänne oli tähän päivätupaan viritelty noin näkkärit tälleen fiksusti. Se on hyvä, että tuli otettua vähän enemmän ruokaa mukaan. Ei lopu kesken nyt, vaikka tulikin yksi ylimääräinen päivä täällä. On tosi hyvä, että sitä ruokaa on mennyt ylimääräistä mukana. Voisi olla aika perseestä, jos nyt olisi loppunut kesken. Sitten syöty suklaapatukuita ja kuivalihaa. Tuo poronkeittoa ja... Kyllä tällä sitten. Suunnitelmat ei mennyt perseelle, vaan meni uusiksi. Niin. Ei, kyllä mäkin olisin halunnut. Kyllä mä olisin tänään halunnut takaisin Saariselälle ja käydä vaikka pizzalla ja sitten mennä baariin, mutta... Siinä olisi... Pedit rakennettuna. Ruokalevo. Tossa suunnassa hyvät maisemat. Eli muuten tossakin. Siinä, että jätin tänne. Toi tuuli on vaan yltynyt tässä, kun pari tuntia ollaan pötkytelty. Että ei sinne olisi voinut lähteä. Olen väsyttänyt kauheasti, kun se Kasarisellä ylitys oli aika jännitysnäytelmä. Niin tässä ollaan nyt nukuttukin ihan. Otetaan iisisti. Veikeesti kaatunut. Lähdettiin ajankuluksi pienelle kävelylle tänne saareen, että mitäs täällä on, meneekö täällä polkuja jonnekin vai onko tää ihan läpitunkematonta. Ei viittis kenkiä enää kastella tässä vaiheessa, kun ei ole vaihtosukkiakaan kauheasti. Otettiin kohteeksi toi tämän saaren korkein kohta, niin ehkä sillä pysyy jalat kuivina tässä. Tää mulla on hyvin lankatut maiharit.
neidillä, kun oltiin hillanmetsässä, niin vähän jokastui. Tää nouseekin melko korkealle. Saa tarpoa ihan. Hienon näköistä on täällä. Aurinkokin paistaa, niin... Jee. Yeah. Olisiko toi kivi tossa nyt korkein kohta? Läpä täältä löytyy hyvä paikka. Aivan valtavia mustikoita. Siinä on mänty keksinyt itselleen kasvupaikka. Melkoisesti menee nää juuret tuolta. Se on ihan niinku aseteltu siihen. Kyllä tosta juuret menee sitten maahan. Mä en ihan hirveesti näistä, mitä me ollaan syöty ja tälleen. Niin. Ottanut videoa enkä mitään muuta kuin oikeastaan sitä ensimmäisestä ostosta, kun me vedettiin tällaisia. Nämä, mitkä oli tosi hyviä, mutta ei me pelkästään tuommoista, että kyllä meillä on aika hyvät safkat ollut tässä reissussa, että nuudelia ja chilitonnikalaa oli yksi ateria, sitten oli nuudelia ja yrttitonnikalaa, siis tosi hyviä silleen niin kuin ja semmoista oikein mahtavaa. Ja sitten eilen syötiin perunoita ja jalostaja lihapullakastiketta. Se oli tosi hyvä. Kun mulla on ketsuppikin mukana, niin sai oikein semmoisen ai, vähän chiliä vielä sekaan. Niin... Peruna ja kalaa. Niin, peruna ja kalaa tietysti. Se oli se harjusta, syötiin perunoiden kanssa. Sitten... Porokeitto. Niin, porokeitto syötiin tänään äsken jo näissä. No, joka tapauksessa niin hyvä tuuri kävi siinä, että saatiin sitä kalaa, koska nyt meillä olisi mennyt ruuat tiukille, kun yksi päivä tuli niinku lisää. Mutta kyllä meillä olisi riittänyt, kun meillä on tässä niinku yksi ateria meille. Mutta nyt mä ajattelin kokkailla tällaista. Mä ostin mac and cheeseä ja poronlihasäilykettä. Katsotaan, millaista siitä tulee. Mut hyvät safkat meillä on ollut, ettei pelkästään tuommoista retkeilukamaa. Vaikka nääkin on siis niinku, ainakin se bullet porkki ja mikä se oli? Silikonkarne oli saatanan hyviä, mutta niinku tää lapskoussikin, niin 14 € ja tää lohipasta, niin voi morjesta 12 €, että noin aika kalliita. Vesi kiehuu kattilassa tuolla taustalla ja avasin tän poronlihasäilykkeen, niin vetelen tän tämmöseks vähän pienemmäksi, kun tää on aika iso köntsä, niin en tiedä onko kovin moni tehnyt porolihan mac and cheesea aikaisemmin, mutta tuleepa on testattua. Otetaan toi juustomakaroni. Tää on se juustojauhe, niin pistetään se tohon jemmaan odottamaan. Ja otetaan makaronit kattilaan. Makaronit valutettu. Täällä on onneksi tämmösiä kaiken näköisiä kintaita, ettei höyryt polta. Mä heitän tonne sitten näin. Poronliha tsekaa. Noin. Vähän vielä täytyy niitä pieniä. Oi. Hyvältä näyttää. Sitten toi ohje huutais tässä mac and cheeseissä, että voita 4 ruokalusikallista. Mulla on tätä voimakusta rypsiöljyä messissä. Voi unohtu. Pistetään sitä nyt tästä sitten se about 4. Toivottavasti tämä ei pilaa sitä ihan täysin, mutta kyllä se nyt on voin korvikkeena toiminut perunoissakin, eikö se siitä mene. Sitten maitoa menee kans sama määrä, 4
Yksi, kaksi, kolme, neljä. Sitten tää itse juustokastikepussi tuolta heitetään kyytiin. Ja sitten sekoitellaan ja laitetaan takaisin levylle. Tää varmaan tarvii sekoitella aika ahkerasti, että tää niinku tulee hyvin. Tämmönen sotku. Tämän näköistä sotkua siitä nyt sit oikeastaan tuli, että mennään maistelemaan. Miltä maistuu? Vähän niin kuuma. Jaa, et sä maistanutkaan vielä. Hyvältä. Oh.